En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella ja kiellä vähän aikaa. Ei siin oo tännekaan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta pitää varmaan kukaan muu mun ikäinen snai ja tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiä huumeita? Aftamini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu pari miljardia aivosoluu. Miten mutsia vaija? Kyl niin toru, mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on paha ja New York on se nappa, siellä ei sanota älä tappa, koska hakkaaminen on thugien elämän tapa.